Mä oon Fredrik Lassas, mä oon 20-vuotias jalkapalloilija Helsingistä, pelaan Helsingin IFK:ssa ja on tänä vuonna finlaisen kummipelaajana mukana ja se on aivan mahtava juttu ja kivolla olla täällä, että se on hieno. No mulla oli pienen aina se, että totta kai pelata Veikkausliigassa joku päivä, mutta sitten sen jälkeen, että pelata ammattilaisen ulkomailla ja sitten aamajoukku on totta kai aina jokaisen pikkupojan isoin haave sitten, että saa pukea Suomi-paitaa päälle. Niin. Mä sain mahdollisuuden lähteä pelaamaan Saksan FC Kölniin tuossa viime vuonna ja pelasin siellä Bundesliga-seurassa kakkosjoukkueessa pelasin pelejä ja pääs treenaakin siinä, että aivan loistava reissu. Tää laiva on aivan mahtava. Me ollaan nyt tässä kuntosalissa, missä pystyy tehdä vaikka minkälaisen treenin, että se on ihan huikea juttu tää kuntosali. Täällä on loistavat ruokailumahdollisuudet, se on urheilijalle tosi tärkeää, että pystyy syömään hyvin ja sillä tavalla palautuu kovasta treenistä ja pelistä. Niin se on mahtava juttu. Hytit täällä on ihan loistavat, pystyy hyvin nukkuun ja lepää. Että ne on niinku kaikki urheilun kolme tärkeimmät, eli treeni, ruoka ja lepo, pystyy hyvin tekemään täällä. Että se on mahtava. Faneille suosittelisin, että käymään katsoa jalkapalloa, että saksalainen jalkapallo on ehkä Euroopan viihdyttävimpää ja fanikulttuuri on aivan loistava. Että sitä totta kai sit ylipäätänsä mun mielestä Saksa kulttuuri ja ihmiset on todella mukavia, että kannattaa mennä kahvilaan, ravintolaan istumaan ja rupattelemaan ihmisten kanssa, että aivan mahtavaa sakkia siellä on ja ylipäätänsä ottamaan sen koko kulttuurin sisään, että se on loistava paikka. Niin hulluuta kuin se kuulostaakin, niin kun Saksassa käy, niin pitää syödä turkkilaista, että se döner kebab, mitä löytää kadun varrelta ja pikkupaikoista, niin se on se saksalainen ruokakulttuuri, mihin kannattaa tarttua.